Halo. Boltscrap täällä tänään. Täällä pelaan Mosquito Became Human India-peliä. Mä en oo yhtään koskaan aikaisemmin pelannut peliä. Joten katsotaanpas, miten mä onnistun tässä. Elikkä hauskalla ihminen. Okei, mutta pitää ottaa pienesti. Tää ei ole aika simppeli. Jos syöt jotain, sitä tueksiksi. Koska kaikki tietää meitä. Me olemme sitä, mitä me syömme. Eli kaikkea pitäisi syödä sammakoita. Ja on se kyllä aika outoa. Että tää sen hyttysen pitäisi syödä sammakoita. Ja noita sammakoita ei voi vielä syödä. Vähän hermostuttavaa. Nam. Eikä näin pitää syödä. Tätä ollaan. Nam. No nyt on vähän sammakoita. Seuraavaksi lintuja. Eikä nyt pitäisi etsiä jotain lintuja. Ja mä tietysti taisin unohdin se ohjeistukseen. Sammakoi voi juida. Mihin mä oon tässäkin nyt menossa. Pahuus. Mä tänään joo. Tää on ihan hankala, kun tässä ei pysty liikkumaan tai näkyy. Se vaan kun haluu vaan. Se on yksi pakotettu määrä, mitä pitää hypätä. Koe tossakin. Itse on vähän hankaa tietää, että paljon se hyppy on. Mitä on hankalaa? Ne korkeat hyppyt päästä ihan tuon lähelle. Jos me näin onnistuttais. Näin, ja koska saisi joku parempi tapa liikkua, se olisi ihan mukavaa. Ei sinne suuntaan. Oikeesti tosiaan hankalaa. Tää on vähän hankalaa, kun tää näyttää tää liikkuminen täällä. Varsinkin tää kääntyminen tässä pitkä syvyys. Ei. Olis vaan pysy paikallaan. Jotain piikkiinejä. Näinkin mä voin lentää. Vähän parempi hoida tälleen. Sähköä. Mistä me löytää piikkiinejä? Nyt pitää pestua.
Ah, näitä piti kiivetä. Luen siellä koti seiniä. Ah. Joo, tää on paljon hankalampi peli, kun mä olisin ottanut. Suurin syyttää just näille hankalille ohjauksille. Jos me onnistuttais tässä. Mä olettaa, että se on joku ihan kiva helppo indiäpeli, jos on jo jännittävä idea, mutta tämäkin näyttää olevan ainakin joku jännittävä idea oleva indiäpeli, jossa on älyttömän hankala ohjaus. Takaisin tänne ihan alkuun. Tää menee koko ajan ikävämmäksi. Tykkää siitä. Ja vaan tiedä, että vielä huomaa sitä. Aika kyllä aiemmin toi viimeinen vitsi. Mä näin
viimeisen kilometrin päästä. No tossa oli toinen lyhyt peli, kuinka hyppisestä tuli ihminen. Tai kuinka on Mosquito Became Human. Eipä tässä muuta. Boltscrap lopettaa tältä päivältä. Hyvää yötä.